Hei kaikille. Tulen tähän Movestaan Moneksi koulutukseen kertomaan teille Move-mittauksista ja fysioterapiasta sekä myös koulufysioterapiasuosituksesta, jonka Suomen fysioterapeutit julkaisi viime vuonna. Ja olen vastaavana fysioterapeuttina Perusturvaliikelaitos Saarikassa kuntoutuspalveluissa, eli julkisen puolen fysioterapeuttina toiminut parikymmentä vuotta. Ja lisäksi olen Suomen fysioterapeuttien varapuheenjohtaja. Ja lähdetään käymään esitystä lävite, eli kerron teille tosiaan näistä asioista. Ja kerron vielä Saarikasta sen, että Saarikka on Keski-Suomessa tämmöinen viiden kunnan kuntayhtymä, eli Kannonkoski, Karstula, Kivijärvi, Kyyjärvi ja Saarijärvi on nämä kunnat, jotka omistaa Saarikan. Alle 20 000 asukasta ja tosiaan meillä on kouluilla fysioterapeutit työskennelleet jo 7 vuotta. Ja tehtiin tosiaan se muutos, että lapset ei kulje terveysasemalle, vaan me mennään kouluille ja on koettu se kyllä tosi hyväksi. No miksi fysioterapeutin vastaanotot kouluille? Meillä on paljon tutkimustietoa koululaisten vähäisestä liikkumisesta, fyysisen toimintakyvyn haasteista ja tuki- ja liikuntaelinoireista. Ja sieltä tulee se tarve, miksi fysioterapeuttiin pitäisi olla koululaisia opiskelijoita lähellä. On kouluterveyskyselyitä, on liitututkimusta ja on MOVE-mittaustuloksista, joista saadaan tämä tarve kyllä hyvin selville. No se, että fysioterapeutti on terveysasemalla, niin on selkeästi kaukana sitä koululaista ja opiskelijaa. Kun mennään kouluterkkareiden kanssa samoihin tiloihin työskentelemään, niin ollaan paljon lähempänä sitä fysioterapian tarvitsijaa. Tällöin myös tiivistyy kouluterveydenhoitajien ja muiden kouluterveydenhuollon ammattilaisten yhteistyö, kun ollaan samoissa tiloissa. Ja kuvassa näkyy meidän Saarijärvenpään kouluterveydenhoitaja Maarit Kemppainen tuossa istumassa ja Elina Silver seisomassa ja meidän koulufysioterapeutti Virpi Humppi. Ja kun ollaan tämmöinen pieni perusterveydenhuollon yksikkö, niin kaikkien työnkuvaan kuuluu muutakin kuin fysioterapia kouluilla, että emme ole siellä joka päivä siellä kouluilla. Ja Suomessa on muitakin hyviä malleja siitä, kun fysioterapeutti on jalkautunut kouluille. Ja ihan uraa uurtavin on tämä Riihimäen terveyskeskuksen kuntayhtymän fysioterapeutti Sirkka Ruokonen, joka on tässä kuvassa alhaalla kyykyssä. Ja hän on 15 vuotta toiminut jo Riihimäen yläkouluilla. Yksittäisiä muitakin kuntia on kuin meidän Saarika-alue, eli esimerkiksi Kemissä, josta onkin toinen luento tässä MOVE-koulutuskokonaisuudessa. Sitten kun julkaistiin suositus viime vuonna, niin sen jälkeen ja sitä ennen on ammattikorkeakoulut paljon lähtenyt kehittämään näitä toimintamalleja, eli ne ammattikorkeakoulut, joista valmistuu fysioterapeutteja, kuten Joensuussa Karelia viimeisimpänä on tehnyt toimintamallin, Saimia Lappeenrannassa, Turku ja Savonia Kuopiossa. Eli siellä on niinku perusterveydenhuoltoa ja kunnan toimintaa ja otettu yhteen ja sitten fysioterapeuttiopiskelijat, luotu hyviä toimintamalleja. No mitä fysioterapia itsessään on? Eli fysioterapeutti on fyysisen toimintakyvyn ja liikkumisen asiantuntija. Meidän ohjelmaharjoittelu perustuu tietoon ja on näyttöön perustuva aktiivisten ja toiminnallisten harjoitusten käyttöä. Tarkoituksena on aina vaikuttaa fyysiseen toimintakykyyn ja sitä kautta myös kokonaisuutena ihmisen toimintakykyyn. Joko niin, että ylläpidetään toimintakykyä, mutta varsinkin koululaisten kohdalla niin yleensä kehitetään ja kohotetaan sitä toimintakykyä terveyttä edistävälle tasolle. Mitä muuta fysioterapia on? Eli meidän ohjaamat harjoittelut on aina yksilöllisiä, pohjautuu siihen, että sen lapsen tai nuoren fyysistä toimintakykyä arvioidaan ja sen pohjalta tehdään harjoitusohjelma,
jota lapsi tai nuori lähtee toteuttamaan. Ja huolehditaan seurannasta, joka motivoi yleensä lasta tekemään erilaisia harjoituksia. No milloin meillä Saarikassa ohjataan fysioterapeutin vastaanotolle, eli milloin kouluterveydenhoitajat ohjaa? Niin yksi on tämä MOVE-mittaukset, jotka opettajat tekevät 5-, 5- ja 8-luokkalaisille vuosittain. Mittaustulokset käydään laajoissa terveystarkastuksissa kouluterveydenhoitajien lääkäreiden toimesta, mikäli tarkastuksessa havaitaan fyysisessä toimintakyvyssä, hyvinvoinnissa ja jaksamisessa puutteita, niin ohjataan fysioterapeutin vastaanotolle. Aikaisemmin meillä oli näin laaja tämä, että vähän piti terveydenhoitaja aina miettiä, että missä kohtaa sitten ohjaakaan fysioterapeutille. Ja vuosi sitten päätettiin, että hei, kokeillaan tällaista pisterajaa kuin 9. Että jos MOVE-mittaustulos on alle 9, niin aina ohjattaisiin fysioterapeutin vastaanotolle. No sehän tarkoittaa sitä, että saa kaikista MOVE-mittausosioista yhden pisteen, eli sen alimman tason. Ja silloin aina tulisi se ohjaus. Jotkuthan voi saada siis alle 9 myöskin sen takia, että ei suoriudu ollenkaan kaikista osioista, eli ei tee vaikka tuota 20 metrin viivajuoksua ollenkaan. Ja nyt kun me on niin kuin viime syksystä tätä yritetty mallintaa meillä, niin sieltä luokastaan tulee suunnilleen, jos on 20 oppilasta, niin 3-5 oppilasta ohjautuu fysioterapeutille. Et määränä se on kuitenkin aika iso, eli noin 25%. No mennään sitten MOVE-mittaustuloksiin. Eli nämä on nyt varmaan kaikille jo hirveän tuttuja tämän koulutuskokonaisuuden myötä. Mutta tämä alin taso tarkoittaa siis sitä, että mittaustulos on mahdollisesti terveyttä ja hyvinvointia kuluttavalla tai haittavalla tasolla. Eli oppilaalla voi olla vaikeuksia selviytyä väsymättä arkipäivän toiminnoista. Ja joskus mietitään, että miksi fysioterapeutit menisivät sinne kouluille, että ottaako ne haltuun niin kuin kaikki oppilaat. Niin ei, vaan fysioterapeutti on juuri niiden oppilaiden ja koululaisten paikkaa, joilla on haasteita siinä toimintakyvyssä. Eli terveet pärjää ilmankin, tai hyvässä fyysisessä toimintakyvyssä olevat pärjää ilman fysioterapiaa. Ennaltaehkäisy on tietenkin sitten toinen juttu, jos siihen julkisella terveydenhuollolla olisi mahdollisuutta, niin se kannattaisi. Tarkemmin vielä mennään noihin mittaustuloksiin. Eli puhun viime vuoden MOVE-mittaustuloksista. 20 metrin viivajuoksu, joka testaa kestävyyttä, niin 5-luokkalaisista tytöistä 39% ja pojista 42% saa alimman tason tuloksen. 8-luokkalaisilla prosentit on tytöillä 26% ja pojilla 34%. Eli prosentit on aika isot, milloin saa tämän alimman tason tuloksen. Ja toimintakykynä on tärkeää, että kestävyyskunto on hyvällä tasolla fyysisen toimintakyvyn näkökulmasta. Sitten on ylävartalon kohotustesti, eli niin sanottu vatsalihastesti, ja 5-luokkalaisista tytöistä 41% ja pojista 43% saa alimman tason tuloksen. 8-luokkalaisilla tytöistä 26% ja pojista 32% saa alimman tason tuloksen. Tarkoittaa esimerkiksi 5-luokkalaisilla sitä, että tulos on alle 25 kertaa ylävartalon kohotustesti minuutissa. Sitten on vauhditon 5-loikka, jossa alimman tason tuloksen saa 5-luokkalaisista tytöistä 31% ja pojista 44%. Ja 8-luokkalaiset pärjää vähän paremmin, eli prosentit on tytöillä 20% ja pojilla 37%. Eli tämä on 5
loikkaa ilman vauhdinottoa. Kertoo paljon fyysisen toimintakyvyn ja fyysisistä ominaisuuksista. Seuraavana on etunojapunnerus. Eli pojat punnertaa niin kuin miehet ja tytöt punnertaa niin kuin naiset, niin silloin varmaan kaikki tietää testiasennot. Ja tässä tulokset menee niin, että vitosluokkalaisista tytöistä 23% ja pojista 20% saa alimman tason tuloksen. Ja kasiluokkalaisista tytöistä 25% ja pojista 26%. Ja silloin se tarkoittaa, että punnerruksia esimerkiksi vitosluokkalaiset pojat saa alle 5 ja tytöt alle 15. Sitten MOVE-mittauksissa on tämä heitto-kiinniotto-yhdistelmä, jossa heitetään palloa sellaiseen isoon neliöön 20 kertaa ja otetaan sitten, jos se osuu siihen neliöön, niin pompun kautta kiinni. Tässä vitosluokkalaiset tytöistä 37% ja pojista 40% saa alimman tason tuloksen ja kasiluokkalaisista 31% tytöistä ja pojista 30%. Ja silloin se tarkoittaa, että esimerkiksi vitosluokkalaisilla niin tytöistä 20 heitosta niin alle 8 saadaan kiinni ja pojilla se vastaava luku on 10 vitosluokkalaisilla. Sitten MOVEssa on liikkuvuusosiot ja kyykistystesti. Tuossa kuvassa on vähän eri tavalla, kun se tehdään. Eli testissä se on kädet suoraan ylöspäin ja mulla on tuossa se linkkikin, että voisit käydä katsomassa sen. Mutta tämän tuloksen perusteella niin 9% tytöistä ja 16% pojista ei pääse kyykkyyn, jos kädet osoittaa suoraan kohti kattoa. Ja kyykky pitää mennä tuohon polvikulmaan 90. Tällainen yksinkertainenkin testi kertoo paljon meidän liikkuvuudesta, lihasvoimasta. Ja on tärkeitä taitoja koululaisten hallita. Sitten liikkuvuustesteissä on myös tämä alaselän ojennus täysistunnassa. Tarkoittaa sitä, että jalat suorana istutaan lattialla ja selkä ei saa olla pyöreänä. Ja vitos- ja kasiluokkalaistytöistä 6% ei pysty tähän tämmöistä tekemään, joka on aika pieni prosentti sitten kaikista. Pojilla prosentit on isommat, ja, eli pojista, viitosluokkalaisista pojista 19% ja kasiluokkalaisista pojista 26% ei pysty ojentamaan sitä alaselkää täysistunnossa. Ja tämähän on semmoinen vähän poikien ominaispiirrekin, että on takareisipohjekireyttä enemmän kuin tytöillä. Niihinkin asioihin voidaan vaikuttaa fysioterapiassa ja yksilöllisellä harjoittelulla. Sitten MOVE-mittauksissa on olkapääliikkuvuus, eli tarkoittaa sitä, että laitetaan kädet yhteen selän takana. Ja tämä testataan niin, että oikea käsi ylhäällä ja vasen käsi ylhäällä. Ja tuloksissa näkee sen, että oikea käsi ylhäällä on paljon helpompaa, että siellä se onnistuu, mutta näinhän se on. Eli täällä on vitosluokkalaisista tytöistä 6%, pojista 15% ei saa käsiä yhteen selän takana, kun se oikea käsi on ylhäällä ja kasiluokkalaisilla tytöillä on 4%, pojilla 10%, jotka ei saa käsiä selän takana yhteen, ja on usein olkapään liikkuvuudesta, mutta hirveän paljon myöskin rintarangan liikkuvuudesta tämä asia niin kuin kiinni. Harjoitettava asia, että tässä testissä onnistutaan. No, miten fysioterapeutti voi tukea oppilasta ylipäätään? Oli se fysioterapeutti sitten koululla tai terveysasemalla
ei anneta paikan häiritä, mutta koululla toteutettava niin on kyllä paljon, huomattavasti paljon helpompaa. Eli mitä me on nyt 7 vuotta oltu kouluilla, niin oppilaat on kyllä antanut hyvää palautetta siitä, että hei, meillä on koulu oma fysioterapeutti, on helppo mennä, ja vanhemmat sanoo sitä samaa. Ja vanhempien läsnäolo vastaanotolle ei kuitenkaan vähentynyt. Meidän vastaanotolle tullaan tuki- ja liikuntaelinoireissa, myös psykofyysisissä oireissa, jotka kulkevat käsi kädessä joskus ja Move-mittaustulosten perusteella. On myös sellaista vanhanaikaista ryhdinarviointia, mutta se hoidet, että nämä on niin kuin pääasiat enemmän, minkä takia lapsia ohjataan meille. No sitten lapsi tulee fysioterapeutin vastaanotolla, tehdään se yksilöllinen harjoitusohjelma, mutta se harjoittelu tapahtuu siellä koulupäivän aikana, olisi se idea. Eli kouluilla on välitunnit, pienryhmät, koulun omat ryhmät ja luokkakohtaisia tempauksia, missä tämä harjoittelu voidaan toteuttaa. Tämä vaatisi sen, että siellä oltaisiin enemmän siellä kouluilla kuin mitä esimerkiksi me Saarikassa pystytään, eli ollaan joka toinen tiistai paikalla. Riihimäellä, kun ollaan koko ajan kouluilla, niin tämmöinen toiminta on ihan eri tavalla mahdollista. Ja kyllä, harjoittelulla koululaisten fyysinen kunto, liikkuvuus, osiot ja lihasvoima paranee. Se on, ei ole mitään avaruustiedettä liikunta- ja lihasvoimaharjoittelu, kunhan sitä vaan tehdään. Pystytään motivoimaan oppilas ja ilon kautta tehdä harjoittelua ja tehdään seuranta. Joskus tehdään seuranta niin, että tehdään ne Move-mittaustulokset uudelleen. Ja silloinhan se on lapselle kivaa, kun se on yksilöllisesti tehtynä, ja sitten hän saa palautteet, että hei, viimeksi meni näin ja nyt meni näin, kun me on harjoiteltu. Yleensä tulos on positiivinen. Ja tässä kun on tätä Movesta on moneksi koulutussa itsekin niin kuin seurannut, niin on tullut tosi hyviä ideoita, että miten Move-mittaukset olisi hyvä tehdä. Niin itse näen tosi tärkeäksi sen, että se Move-mittauspäivä tai Move-mittaukset olisi niille lapsille ja nuorille niin kuin ilon päivä. Että se ei olisi sellainen, että hei, nyt se Cooper tulee ja nyt verrataan niin kuin testituloksia, vaan että se olisi yksilöllisesti, eli jokainen saisi tehdä itse rauhassa sen testiosion. Ja me on Saarijärvellä ajateltu, että se onnistuisi niin, että opettajat, kouluterkkarit, fysioterapeutit, koulunkäynninohjaajat olisi kaikki yhdessä mittaamassa, jolloin jokaisella pisteellä olisi niin kuin ammattilainen ja jokainen lapsi voisi tehdä sen yksilöllisemmin. Myös tämä palautteen antamista on paljon puhuttu, että miten Movesta saadaan palautetta, niin se olisi kanssa paremmin tavallaan tehtynä, kun meitä olisi siellä useampia ammattilaisia ja kerrottaisiin, että hei, nämä tulokset on sellaisia, että sä voit kehittyä näissä ja nämä vaikuttaa sun jaksamiseen, että sua ei väsyttäisi koulupäivän aikana niin paljon. Ja kyllä mä haluaisin, että kaikki, jotka tämän Move-mittaukset menee lävite, niin saisi jonkun palkinnon ne oppilaat. Et on itse ajateltu, että pääsisikö ne laskettelemaan vai uimaan, vai saisiko ne niinku tämmöisiä vapaa-pääsyjä eri harrastuksiin. Ja he saisivat niinku nimenomaan valita ne. Et jos ei halua laskettelemaan, niin saakin valita jonkun toisen. Mutta tätä me ollaan niinku kehittämässä nytten opettajien kanssa, että saataisiin tästä jotenkin sujuvampi. Koska Move-mittaustuloksia varmasti jatketaan vielä vuosia, on tosi harmi, jos jää päällimmäisenä mieleen lapselle se, että mä en pärjännyt. Koska sitä taakkaahan me keski-ikäiset on varmasti kannettu, että on silloin aina sanottu jotain, tai en ole pärjännyt vatsalihaksissa, niin sitten vieläkin ajattelen, että en pärjää. No sitten mennään tuohon suositukseen, eli miksi Suomen fysioterapeutit yhdessä lasten fysioterapeutit ry:n kanssa teki tämän suosituksen, niin lähti juuri tästä tarpeesta, että meidän peruskoululaiset vain kolmasosa liikkuu suositusten mukaan tunnin päivässä reippaasti. Ja liikkuva kouluohjelman loppuraportin mukaan, niin ne kouluympäristöt on muuttunut liikkumista tukevaksi tosi hyvin, mutta edelleen tarvitaan niitä yksilöllisesti kohdennettuja tukitoimia, erityisesti vähiten liikkuville ja toimintarajoitteisille lapsille ja nuorille.
Eli ne, jotka ei sit siinä yleisessä toiminnassa pärjää, niin ne saisikin sitä kohdennettua fysioterapiapalvelua, liikuntalihasvoimaharjoittelua, jotta pärjäisivät sitten kohta siinä yleisessä joukossa. Jos ajatellaan, että fysioterapeutti on koululla ja tapahtuu harjoittelua, 20-30% saattaa siitä ikäluokasta niin tarvita sitä, niin kyllähän me saadaan niitä vaikutuksia fyysiseen toimintakykyyn paremmin kuin nyt. Me ajatellaan Suomen fysioterapeuteissa niin, ja varmasti moni fysioterapeutti itsekin, että tämä koululaisten opiskelijoiden fyysinen toimintakyvyn parantuminen on välttämätöntä, jotta he pystyvät olemaan työkykyisiä silloin, kun he astuvat työelämään. Niin kuin me tiedetään, että keski-ikäisenä hyvän lihaskunnon omaava, niin sillä on vaikutukset sinne ikääntyneen toimintakykyyn. Nyt puhutaan sote-uudistuksesta ja ollaan oppilashuoltoakin uudistamassa. Siellä puhutaan siitä, että painopiste pitäisi siirtyä ennaltaehkäisevään toimintaan varhaiseen puuttumiseen jo siellä lapsena, nuorena, koulussa. Ja se on yhteiskunnan näkökulmasta myös kustannustehokasta. Ja fysioterapia haluttaisiin tuoda sen takia sinne, koska sitä käytetään vielä vähän ja me tiedetään sen harjoittelun vaikutukset. Eli esimerkiksi tuki- ja liikuntaelin oireissa on hyvää näyttöä terapeuttisesta harjoittelusta aikuisilla. Lapsilla on tosiaan vähän tutkimusta tehty, mutta uskoisin, että vielä helpommin pystytään vaikuttamaan lasten lihaskuntotasoon ja aerobiseen kuntoon harjoittelulla. Ja lainsäädännön mukaan meillä ei ole mitään estettä, etteikö fysioterapeutti voisi toimia siellä koulu- ja opiskeluterveydenhuollossa. Mutta valtakunnan tila on se, että suurin osa vastaanotoista toteutuu terveysasemille. Me tarvitaan toimenpiteitä, että lasten ja nuorten fyysinen toimintakyky paranee ja kaikki koululaiset opiskelijat pääsisivät vaivatta fysioterapeutin vastaanotolle. Samalla lailla kuin muiden ammattilaisten vastaanotoille pitäisi oppilaiden päästä siellä oppilashuollossa, kouluterveydenhuollossa, opiskeluterveydenhuollossa. No mitä se fysioterapeutti voi siellä koululla tehdä, niin varmaan riippuu paljon siitä, että kuinka suuri se resurssi on. Että voiko tehdä ennaltaehkäisevää työtä, pitääkö tehdä enemmänkin tämmöistä korjaavaa työtä, että on jo havaittu fyysisen toimintakyvyn heikkous ja sitten lähdetään nostamaan sitä. Tuki- ja liikuntaelinoireet on lisääntynyt koululaisilla koko ajan. Se on yksi iso osa, mikä pitäisi saada hoidettua sillä, että puututaan varhain niihin. Lasten ja nuorten tuki- ja liikuntaelin oireet on paljon helpompia myös hoitaa kuin aikuisten. Ja se, että fysioterapeutti jalkautuu sinne oppilaitoksiin, kouluille, niin kyllähän oikeasti yhteistyö lisääntyy, koska nähdään joskus toisiamme, että voi lämpimästi suositella jalkautumista kouluille. Muistan itse silloin, kun mietittiin, että nyt pitäisikin lähteä niin kuin sinne, eikä olekaan tämä terveysaseman tuttu oma huone, niin onhan siinä ensin, niin kuin, että onhan se vähän vaivalloista. Mutta sitten kun me mietitään niitä meidän asiakaskuntaa ja sitä iloa, minkä sitten sai, kun meni sinne kouluille, niin niiltä koululaisilta ja opiskelijoilta, niin kyllä on ollut erittäin kannattava ratkaisu. Mulla on itsellä sellainen olo, että lapset on enemmän valmiita tähän muutokseen kuin me aikuiset. Tämä kuva on Riihimäen yläkoululta viime keväänä kuvattu meidän tätä suosituksen kuvittamista varten. Ja kyllähän se ilo tästä kuvastakin näkee, että heitä ei paljon tarvinnut houkutella liikuntaan. Meillä on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa ja paljon on tehty. Tämä fysioterapeutin osuutta ei ole käytetty tarpeeksi Suomessa. Sitä kannattaa ehdottomasti lisätä. Ja hyödynnetäänkö me MOVE-mittaustuloksia tarpeeksi? Tämä koulutuskokonaisuudessakin eri luennoilla on tullut se esiin, että saattaa jäädä se mittaus mittaukseksi ja sitten se palaute
jää vähän liian köyhäksi. Oppilaat taitaa olla jo valmiina, eiköhän mekin oltaisi.